Joo, Vespa tässä, morjes. Mä en tiedä yhtään, millainen tästä videosta tulee. Tämä saattaa olla lyhyt, tai sitten saattaa olla, että mä selittelen tässä paljonkin asioita, mitä tulee mieleen, koska mä ajattelin, että mä vaan kuvaan nyt tänne ja tälleen. Ensinnäkin Trumpi on kohdistunut nyt kolmas salamurhayritys. Eli hän oli pitänyt puhetta, niin jossain sitten oli ollut autossa ollut pommi, mikä sitten oli ilmeisesti löydetty. Joku tämmöinen keissi, sitten joku tyyppi oli juossut jossain tällaista. Sitten oli joku tämmöinen, että pommihaistelu koira olisi ilmoittanut jostain, mutta se oli ilmeisesti niin kuin väärä ilmoitus, että ei löytynyt silloin mitään. Mut pari tämmöistä niin kuin lisää. Toinen on ainakin se autojuttu, niin se on niin kuin legitiimin, mä en tiedä, toinen oli ehkä väärähälytys. Mutta eli kolmas salamurhayritys nyt, tämä aikaisempi oli se siellä golfkentällä ja sitten oli se, kun ammuttiin korvaa. Eli tässä Deep State koittaa kaikkensa ja niin kuin mä oon tässä sanonut, niin että näitä tulee mahdollisesti enemmän. Niin kuin sanoin tuossa mun vuoden 2024 ennustuksessa, kun mä ennustin siinä jo sitä ensimmäistä salamurhaa, että se tulee ja että niitä mahdollisesti koitetaan lisää. Ja sitten tosiaan ennen toista yritystä, mulla oli uni, ja mä meinasin tehdä sen videon, mutta mä en tehnyt siitä videota. Mä nyt laitoin siihen toisen salamurhayrityksen, kun siitä kerroin videolla, niin, ja sitten siitä, miten kamala huijasi siinä vaaliväittelyssä. Siinä videolla sitten sinne mä kirjoitin kommentteihin sen piinattuna kommenttina, mutta mulla oli tosiaan ennen sitä toista salamurhayritystä myös sellainen uni, minkä mä kirjoitin ylös, ja tulkitsin sen unen, ja se liittyy just siihen, että Trumpilla on Trump on nyt niin kuin tähtämässä taas, että on niin kuin huoli kohdistu Trumpia kohtaan, että tapahtuuko jotain taas. Koska siinä unessa se oli aika symbolinen, mutta se oli helposti tulkittava. Se meni sillä tavalla, että oltiin jossain, oli kauhean niin kuin kilpailu, on eri voimi, mitkä taistelee keskenään, että ketä niin kuin johdossa, ketä menee nopeiten, ketä johtaa sitä. Niin kuin, siinä niin kuin juostiin, mentiin nopeasti ja on kaiken maailman voimia, pystyy olemaan näkymätön ja tällainen näin. Ja sitten johtoon pääsi yhtäkkiä niin kuin lensi sieltä ilmoille, että okei, no nyt on lentovoima. Ja sitten meni eteenpäin, johti siellä niin kuin kauempana, lensi vetten päällä. Ja se oli kotka, se oli punainen kotka. Ja sitten se niin kuin lensi aika helposti siellä vetten päällä, niin sitä pisti yksi ampiainen. No se ravisteli sen pois sitten. Ja lensi eteenpäin, niin sieltä tuli useampi ampiainen, mikä pisti sitä. Eli mitä tämä kuvastaa? Okei, selvästi kilpailu on menossa, eli no, USA:ssa siitä, että ketä johdossa on siellä sitten, ketä valitaan sinne, ketä voittaa tämän 5D-sakin, ja eli ketä valitaan sinne pressaksi, ja sitten kun vetten päälle lentää punainen kotka, mitä kotka kuvastaa? No kotkahan on USA on tämä kansalliseläin, ja se on niiden vaakunoissa ja muissa, niin on kotka. Ja se oli punainen kotka. Eli siellähän on demokraatit on sinisiä ja republikaanit on punaisia. Punainen kotka, eli republikaanipuolue voisi sanoa, mutta Trumpi. Eli tämä kuvasi Trumpia, ja näin mä silloin tulkitsin sen unen myös, kun Trumphan on se republikaanipuolue, heidän johtaja. Hän on se punainen kotka nyt tällä hetkellä symbolisesti. Ja sitten se pisto, se eka pisto, joo, se oli silloin, kun oli se eka salamurhayritys. Ja sitten mulla siinä tosiaan näytettiin, että nyt tuli sit useampi ampiainen, niin pum pum pum, tällainen nopealla tahdilla, mitä nyt on tapahtunut. Toinen salamurhayritys, aika nopeasti tuli nyt tämä kolmas, ja mahdollisesti tulee lisääkin. Eli toi näytti sen, että vähän harmittaa, että mä en tehnyt sitä videoa, koska mä olisin päässyt pröystäällä, että olin oikeassa. Mutta mä en viittynyt tehdä videoa sen takia, että mä ajattelin, että okei, katsotaan miten asiat edistyy, että käykö näin. Mutta nyt mulla on sitten tässä uutta informaatiota, tämä tuli niin vahvasti nyt unessa, että mä olin tässä, että okei, nyt tulee tämmöinen, mä tulkitsin sen hertessä ja muuta, ja sitten mä olin silleen, että En mä jaksa kirjoittaa tätä ylös. Mutta se tuli niin vahvasti sitten, että niinku semmoisen energian, että nyt kirjoitat, teepä tästä videosta. Mä ajattelin, että joo, ei Suomeen, niinku, eihän Suomeen niinku USA-politiikka liity millään tavalla. Ja miksi me nyt täytyisi käydä näitä asioita. Mutta nämä on kuitenkin
aika vaikuttavia niin kuin maailmanpoliittisesti, niin mä nyt kerron sitten teille sen. Eli tämä on yhdessä, katsotaan nyt osuuko tämä kohdalle vai ei, sen aikalimit aina voi muuttua ja muuta, mutta tässä on kuitenkin aika tarkkaa informaatiota ja näihin numeroihin nyt ei tarvitse sinänsä keskittyä, mutta joo, eli tämä on sitten tosiaan nyt aamulla, eli 19.9. aamulla tuli tämä viesti, kun heräisin unesta ja kirjoitin ja sitten jatkoin unia. Mutta tässä kerrotaan, että aika suoraan siinä näytettiin se, että Trumpista tulee jonkinlainen vääristelevä klippi. Eli valheellinen vääristelevä video, jota käytetään häntä vastaan. Ja sitten tässä lukee, että oikea konteksti, tai mä kirjoitan, oikea konteksti 44 sekuntia pitkä. Eli se on niin kuin, sitten näytetään joku parikymmentä sekunnin klippi, mutta sitten se oikea konteksti onkin pitempi. Ja siinä selviää taas, että media on valehdellut. Media jää kiinni, kun koko klippi leviää, ja sitten valehtelevat joutuvat vastuuseen. Tämä voi olla joku uusi klippi, mikä leviää, tai tämä voi olla niistä yksi vanhoista, mitkä on jo, että niistä joutuu joku vastuuseen. Eli muun muassa se, että Trumpista väitettiin, että se, niin kuin, jos häntä ei valita, niin se tapahtuu bloodbath, eli hän uhkailee väkivallalla. Vaikka se koko konteksti oli siinä, että se puhuu monta minuuttia autoteollisuudesta, ja sitten sanoo, että hän tekee autoteollisuudessa asiat hyvin, että hän saa autoteollisuuden kukoistamaan ja niin edespäin. Jos häntä ei valita, niin se on verilöyly sille autoteollisuudelle. Eli se oli se konteksti, mutta se on otettu irti konteksti, että hän tarkoittaisi niin kuin verilöylyä niin kuin ihmiselle tai jotain. Ja hän ei puhunut siitä, vaan puhui autoteollisuudesta. No sitten oli muita klippejä, muun muassa se, että aluksi väitettiin, että Trump olisi sanonut, että nämä neonatsit ovat oikein mukavia ihmisiä. No sitten kun se ei oikein mennyt läpi, niin sitten ne vaikutti sitten, että Trump sanoi, että molemmilla puolilla oli mukavia ihmisiä ja toisella puolella oli neonatseja. Se vähän niin kuin muutettiin. Mutta se koko konteksti oli se, kun Trump puhui siitä, että siellä oli se patsas, jota toinen puoli halusi vetää niin kuin alas ja toinen olisi halunnut pitää se patsaa ja muuta. Ja sitten oli taistelua sitten ja siellä oli erilaisia mielenosoittajia porukoita. Ja siellä oli yksi, tai niin kuin molemmilla puolella oli mukavia normaaleita ihmisiä, niin kuin K-mielenosoituksessa oli myös, oli sillä, että Yle tai joku uutisoi siitä, että se on äärioikeiston mielenosoitus, se koronamielenosoitus, kun siellä oli kolme ordinia paikalla, oli ottanut niistä ordineista kuvan sitten sen sijaan, että ne olisi ottanut niistä äidistä tai lapsista, mitä siellä oli, ja normaalista ihmistä, mitä oli se 99%. Niin, sama juttu tässä, eli kun Trump puhui yleisesti niistä ihmisistä, ja huom, erikseen sanoi siinä myös, että hän sanoi, että molemmilla puolilla oli mukavia ihmisiä, ja nyt en puhu näistä neonatseista ja muista, jotka on tuomittava. Näin hän sanoi erikseen vielä siinä. Niin hei, tietenkään ei ottanut sitä, vaan otti vaan sen klipin, että siellä oli hyviä tyyppejä molemmilla puolilla, ja sitten uutiset vielä erikseen kirjoitti, että Trump tarkoitti tällä nyt nimenomaan neonatseja. Eli toi on se, toikin tulee isommin ilmi, kun sen koko klipin näkee, ja mä oon näyttänyt sen muun muassa niin näillä aikaisemmilla videoilla, niin siitä varmaan joutuu nyt joku sit vastuuseen. Että näin tässä on, se on selvästi Amerikoissa, onko se defamation, eli defamation kirjoitetaan defamation, eli joo, defamation varmaan lausta kuitenkin, eli sä vaikutat jonkun julkiseen kuvaan tai jonkun hyökkäät jonkun niin kuin näkyvä persona vastaan julkisesti, eli sä lasket sen niin kuin feimeyttä tai näkyvyyttä, eli sä luot siitä valheellista kuvaa esimerkiksi, jos sä niin kuin valheellisesti tällä tavalla lasket jonkun niin kuin, esimerkiksi vaikutat sen rahallisiin tulolähteisiin tällä tavalla. No tästä voidaan suoraan argumentoida sillä tavalla, että Trump ei saa niin paljon vaalirahoitusta esimerkiksi, koska tällä tavalla on valheellisesti jaettu hänestä tietoa, niin ehkä jotkut lahjoittajat on jättäytynyt sitten pois. Niin se on aika lailla läpimenevä keissi oikeudessa tämä sitten. Siitähän voisi vetää muitakin sitten oikeusjuttuja, mutta tämä defamation on aika sellainen yleinen, mitä käytetään. Ja siinä olisi varmaan sitten muutakin kaiken maailmassa kunnianloukkausjuttuja ja tämmöisiä. Joo, eli tämmöistä. Ja
tämä on aika lailla semmoinen hyvä ja pahan taistelu nytten. Ja media on USA:ssa varjon eli pahan puolella. Sen takia ne uutiset on 89% Trumpista negatiivisia, sitten on tehty tutkimuksia, että näin on. Ja sen takia 92% tai jotain on kamalasta positiivisia uutisia. Se on käännetty just tällä tavalla, että kamalaa nostetaan jalustella, vaikka se tekisikin virheitä, ja sitten trappia panetaan alas, vaikka se ei tekisi. Eli näin se media aina siellä ollut se deep statein työkalu niin sanotusti. Ja siellä on tämmöinen sota nyt menossa, koska Trumpi tulee jatkamaan sitä sen järjestelmän tuhoamista. Ja ne ei halua sitä muutosta, ne jotka on siellä kauan ollut vallassa, mihin kuuluu nämä mitkä on nyt Kamalan puolella. Bidenit, Clintonit, Rumsfeldit, Rockefellerit, Rothschildit ja niin edespäin. Eli se on se juttu. Ja siellä on paljon nyt erilaisia juttuja, mitä erilaisia aikalinjoja on mietitty, että miten tämä asiat saataisiin edistymään ja muuta. Ja tämä on yksi viesti, mikä on 7.6.2024. Mä en tiedä, onko tämä aikalina muuttunut tai onko tämä muuttunut tämä juttu millään tavalla, mutta tässä on nyt semmoinen, mä en tiedä miksi sitä kutsutaan nyt, onko se stalemate vai mikä se on. Se tarkoittaa sitä, kun kaksi opponenttia on, ne lukittaa toisensa, eli on vaan yksi aikalina, yksi mahdollisuus mennä, koska molemmat haluaa samaa, vaikka ne olisi esimerkiksi molemmille vaikka negatiivisia, tai, mutta ne näkee, että tämä on niin kuin se paras juttu, mitä on nyt pakko mennä. Että ei ole muut vaihtoehtoa. Niin tämmöinen näkökulma on siitä, eli Trump on myös sanonut julkisesti muutamia kertoja, että heittänyt suoraan ilmoille, että ei tule ole mitään vaaleja. Tai jotain sinne päin aika suorastikin sanonut tällaisia heittoja. Ja siis suoraan sanonut näin. Ja sitten mä oon menty normaalisti eteenpäin yhtäkkiä, mutta mä en tiedä mikä tää homma, mutta tässä on tää, eli tää Biden-Harris niinku puoli, niin ne ei halua vaaleja, koska ne haluaa pysyä vallassa. Ne tietää, että Trumpilla on tyyli 80% kansasta, ja ne koittaa kokemaan väärälle tyyli polleilla ja muilla pitää sitä niinku 50-50-illuusia yllä. Mutta kansa on Trumpin puolella, varsinkin kun nyt Kamala jäi kiinni siitä, että se huijasi siinä aapelisen vaaliväittelyssä. Ja siinä on tosiaan virallinen tietovuoto ja tullut Aapiselta ylös. Myös se moderaattori tunnisti, että ainoastaan Trumpi faktat sekattiin ja tehty sopimus, että Kamala ei faktat sekata. ABC ei tee faktat sekkausta. Ja siellä sitten siinä vaaliväittelyn aikana sitten näin yhtäkkiä niin kuin reaaliajassa, että ei näin ole, näin ei ole. Ja Kamalan vuoro, ole hyvä Kamala. Tällä tavalla, niin se oli aivan selvästi tällä tavalla huijattu siinä. Ja on myös tietoja, että Kamala olisi saanut kysymyksiä etukäteen ja Trump ei olisi saanut. Eli hän olisi pystynyt valmistelemaan sitten ja muuta. Eli selvästi huijattu. Näinhän ei kuulu toimia. Tämä on niin kuin mun mielestä sen takia mä teinkin video siitä, että game over, että Trump voitti vaalit, koska Trumpin ei tarvitse osallistua mihinkään vaaliväittelyihin enää, koska toinen puoli on kusettaja huijari, niin miksi täytyisi? Ja kun toinen osapuoli on kusettaja huijari, niin silloin nekin, ketkä häntä olisi halunnut äänestää, niin suuri osa heistä sitten ei enää halukaan äänestää, kun on kyse kusettajasta. Alright, ja sehän on tämän puolen aina ollut, aina kusetukset on ollut se homma, ja sitten kaiken maailman vääristelyt oikeusjutut, joilla koitetaan Trumpista tehdä raiskaria, rasistia, mitä kaikkea, ja Trumphan on ne kaikki voittanut. Hän ei vieläkään ole kaltereiden takana esimerkiksi. Hänhän istuisi linnassa, jos hän olisi sitten saanut jonkun ison syytteen läpi. Mutta ne ei ole mennyt läpi. Että niitä on koitettu aina sitten varsinkin vaalien alla. Sitten kun tässä on ollut monta vuotta aikaa, niin kuin Trump olisi saada kaikemaan syytteestä. Tämäkin uusi nyt, mikä syyttää Trumpista, niin raiskauksesta, niin on kyse jostain yli 20 vuoden jutusta. Hänellä on ollut tosiaan 20 vuotta aikaa. Miksi nyt? No koska on vaalit. Hänellä on maksettu sitä, hän ajattelee, että hän saa rahaa. Ja hän on aikaisemmin haastanut, oliko 5 miestä syytteeseen raiskauksesta.
joko on niin harvinainen ihminen, että jotenkin vaan sattuu olemaan aina raiskauksen kohteena, tai pitäisikö tässä miettiä sitä vaihtoehtoa, että kyseinen henkilö onkin tämmöinen hankki tämmöisiä sarjasyytteitä, eli haluaa rahaa, eli syyttää ihmisen raiskauksesta. No siitä jutusta voisi kertoa paljon enemmän, kuinka hämärä se juttu on, kun se on suoraan yhdestä sarjasta yksi jakso. Eli se on kopioinut siitä tapahtumaketjut ja niin edespäin. Ja siitäkin on Trumpin puheita sitten vääristelty, mutta eli ei tule vaaleja, koska nämä ei halua menettää valtaansa. Ja nyt ei välttämättä vaalihuijas mene enää läpi, mutta ne luultavasti tulee vaali yrittää sitäkin. Trumpia nyt koitetaan saada pelistä fyysisesti ja kaiken maailman oikeusjutulla. Eli tässä on tämmöinen kova taistelu nytten, mutta Trump tulee tuhoa sitä valtaa. Eli sen takia ne haluaa, että vaaleja ei tulisi. Se voisi johtaa siihen, että tulee jonkinlainen iso katastrofi. Se voi olla se lavastettu, se Blue Beam, avaruusolento juttu. En tiedä, tuleeko sitä. Itse en usko, että sitä korttia käytetään. Se voi olla jonkinlainen ydinuhka. Se voi olla jonkinlainen pommi tai joku rakennus, joku 911 kaltainen juttu. Että saadaan siirrettyä huomio sinne ja sitten pistetään jonkinlainen erikoistila päälle ja sitten Biden johtaa sitä erikoistilaa pressana ja tälleen. Mutta siellä on takaportti on se, että mitä jos Trump saakin silloin vallan jollain syyllä. Jos sit onkin pitänyt ne parhaat todistet vaalihuijauksesta esimerkiksi piilossa ja käyttää niitä sit sillä tavalla, että jos sotatila pistetään päälle, niin hän tuleekin sitten sotatilaajan presidentiksi, hän pystyy todistamaan, että hän on itse asiassa aina ollutkin pressa. En tiedä, tämmöinenkin näkökulma on kerrottu. Ja sitten Trumpilla on saa se näkökulma, että he haluaisi pysyä sitten vallassa, koska heillä olisi nyt etulinjassa tarkoituksena olisi saada nyt niitä laittomia maahanmuuttajia pois sieltä, koska niitä on valtavasti ja ne on nyt ohjattanut siellä ongelman muun muassa siellä. Eikä pelkästään siellä alueella Springfieldissä, vaan muuallakin. Eli siellä on niin kuin ongelmia. Myös New Yorkissa oli juttu, että oli syöty kissa, ja siitä on raportti nyt ollut. Jotain tämmöisiä eläinritualeja ja muita on tehty tosiaan. Eli tässä on ne valkohaltut, että ne haluaisi nyt nämä laittomat sieltä pois, hoitaa ne ongelmat aluksi, niin tavallaan ne ei halua nyt vielä vaaleja. Ja sitten sama juttu on tuolla Bidenin hallinnolla, että ne haluaisi pysyä vallassa, niin ne ei halua vielä vaaleja. Mutta tässäkin voi myös olla semmoinen hämäysjuttu, että kun tämä julkisesti kerrotaan, valkohaltut tietää, että nämä myös Deep State lukee näitä juttuja, niin se voi olla hämäysjuttu, tavallaan yksi shakkimuvi, että kerrotaan, että eihän mekään haluta, että vaalit edistyy. Mekin halutaan, että ei mennä eteenpäin, koska meillä on tämä on nyt ykkösen. Ehkä ei näin ole, ehkä näin halutaan vastapuolen luulevan. Tai ehkä on niin kuin molempiin suuntiin kortit, joka tapauksessa on molempiin suuntiin kortit, mutta näin on haluttu kertoa, niin onko se tarkoitettu, että näin sanotaan, että vastapuolikin luulee. Vai onko näin sanottu, koska tiedetään, että vastapuoli luulee, että vastapuoli tietää, että ne luulee. Niin onko se niin, että sitten tällä vaan ajetaan nyt lähinnä hämmennystä, koska kortit on joka tapauksessa molempiin suuntiin. Okei, tässä oli ainakin nyt pääasiassa se, mitä mä halusin sanoa. Eli halusin kertoa tämän, niin halusin vähän kertoa, mitä siellä taustalla on. No, aika moni nyt tietää jo sen, että siellä on niin kuin media on kauan ollut varjoporukkeiden hallinnassa. Siellä vähän on ruvennut rakelua näkymään ja vähän tullut totuttakin sieltä läpi. Ja valitettavasti ne valheet, kun siellä mediassa liikkuu, niin sitten Suomessa ne vaan suoraan suomennetaan ilman, että tehdään journalistista mitään työtä siihen, että tutkitaan niitä taustoja. Ja se auttaa siihen sen, että sitten, ja Suomessa on sama agenda, Trumpissa pitää se vihautinen joka päivä repiä. Katsotaan nyt, että pitääkö
tämä mun ennustus, tämä uni paikkansa, että Trumpista tulee jokinlainen vääristävä klippi, tai sitten tämä liittyy aikaisempiin valheellisiin klippeihin, joita käytetään häntä vastaan, joita nyt on käytetty aikaisemmin häntä vastaan. Mutta sitten tulee se oikea klippi, mikä on tullut. Eli joko tämä liittyy nyt semmoiseen tulevaan, että tulee vielä tämmöinen uusi, tai sitten näihin vanhoihin. Mutta joka tapauksessa tässä on pointti se, että nyt ne jää kiinni sitä isommin ja valehtelevat joutuu vastuuseen. Eli jonkinlainen oikeusjuttu tai muu oikeustoimi on se tultavasti tulossa, niin kannattaa sitä odottaa tässä ainakin. Mielenkiintoista. Ja USA:ssa on nyt vähän myös nämä aliens-jutut, humanoidijutut, eli avaruusystävät on siellä enemmän nyt näkyvissä. Siellä nyt Pentagonissa käydään jotain juttua, mun pitää nopeasti, mä voisin vaikka näyttää sen jutun tässä. Joo, mä näytän nyt edelleen. Siellä sitten oikeaan näyttöön sen. Publication Xllä on tämmöinen juttu, mikä sitten perustuu, tässä on ihan lähteet ihan leikin, mä oon tarkistanut tuonne, niin Alright, eli kongressi järjestää taas kuulemistilaisuuden näistä tuntemattomista ilmailmiöistä. Jossain kuvissa on nähty sitten valtavia aluksia Yhdysvaltain ydinaseet tukikohdan yllä. Ja se on se yleinen ilmiö, koska ne estää sitä, että ydinsotaa ei tule. Nyt on niin kuumat tilanteet, kun ne ei millään halua Trumpia sinne, koska ne tietää, että se johtaa tämän vanhan järjestelmän romahtamiseen, niin ne koittaa sitten. Ydinsota olisi yksi, millä saataisiin Suomen muualle ja sotatielalaki päälle ja niin edespäin, mutta se ei onnistu. Tämä nyt ei ole sieltä tietenkään kuvataan, vaan joku kuvituskuva tuossa. Eli viikkoja sisällä sitten senaatti on siellä ja niin edespäin. Sisällä. Senaatin armeijan komitea. Senaatin armeijan komitean vanhemman jäsenen mukaan. Okei. Eli Niam Harris. Aika jännä, että tämäkin on sitten Harris. Tämäkin kääntää suomeksi. Kiva homma. Eli siellä ilmeisesti Luis Elizondokin varmaan siellä paikalla sitten. Hän on kertonut siitä, että niillä on hallussa noin 23 minuutin video, missä näkyy useampia aluksia. Ja että se tulee varmasti julkaisen jossain vaiheessa. Tämä voi liittyä siihen. Eli just tämä Aaro, Aldomain Anomaly Resolution Office, missä myös tämä Luis Elizondo on ollut töissä. Niin sieltä ilmeisesti sitten tulee porukkaa sitten kongressiin. Daily Mail on kertomaan, että hän pyrkii aloittamaan kuulemisen viikkojen sisällä. Eli Kristen Gillibardi on puhunut siellä tästä, että tämmöinen aloitetaan. No, Daily Mailin artikkeli tosiaan, täällä on näköjään joku translation päällä, antaa mennä sitten. Eli toinen kuulenta on nyt muutama viikon sisällä. Ja ensimmäisessä kuulennassahan siellä sitten David Grass kertoi siitä, että hän on nähnyt ihan virallisia dokumentteja siitä, että USA näillä sisäisillä jaostoilla on hallussa maan ulkopuolisia aluksia, eli aluksia, mitkä on tullut maan ulkopuolelta, ja niiden sisällä on maan ulkopuolisia biologisia kuskeja ollut. Eli se on myönnetty, että avaruusaineet ovat olemassa. Suosittelen tulemaan sitten ensi kuussa Hengen ja tiedon messulle. Mulla on siellä mielenkiintoinen luento, missä kerron, miten avaruusporukat on vaikuttanut ihmiskunnan evoluutioon positiivisesti, mutta ei näkyvästi paljon, mutta siellä taustalla vähän aina ollut sitten tukena niin sanotusti, ja meidän täytyy itse hoitaa asiat eteenpäin. Tuun kertoa myös siitä, että miten me sitten, mikä on meidän tehtävä sitten täällä maapallolla kehittyä siihen, että me sitten lopulta päästään julkiseen galaktiseen yhteistyöhön. Tämä on 2003 muun muassa pidetty. 2023 on myös pidetty tämmöinen kuulentaja.
nyt sitten jatketaan näitä juttuja selvästi myös. Ja tota, joo, tämä on kirjattu vähän jo sitten. Asevoimien komitea aikoo suorittaa edistymisraportin siitä, kuinka monta tunnistamatonta ilmailmiötä UAP olemme tarkastelleet ja analysoineet. Antaa esimerkkejä siitä, mitä olemme tunnistaneet, ja antaa esimerkkejä siitä, mitä emme ole tunnistaneet, hän kertoo uutisorganisaatiolle. Haluamme myös yrittää rakentaa uskottavuutta tässä toimistossa, Aaro, jota useammat ihmiset voivat raportoida, jotta useammat ihmiset voivat raportoida havainnoistaan ja heillä on paikka ja foorumi tietojen ja kysymysten lähettämiseen, hän lisäsi, koska se on viime kädessä tämän toimiston tarkoitus. Ilmoitus kuulemisista tulee vain 2 viikkoa sen jälkeen, kun video valtavasta uhosta ja tuhansia vilkkuja ja pyöriviä valoja lähetettiin Reddittiin. Havainto tallennettiin Shoteaossa, Montanassa, alle 60 mailin päässä Malmströmin Air Force Base-tukikohdasta, joka on merkittävä ydinohjuustukikohta. Aivan. Oliko hyvä uutisääni? Valokuvat eivät ole pelottavia, mutta kun näet sen, mitä todella uskotte olevan valtavan esine hiljaisella yötavalla, pääsi ja kotisi yläpuolella, sillä on henkilökohtaisesti paljon enemmän tunnearvoa. Tämä on vähän jännästi nyt kääntynyt toi suomeksi, mutta saitte varmaan kiinni tuosta. Eli mielenkiintoisia aikoja kyllä eletään tässä, että mielenkiintoisia aikoja. Oletko muuten itse henkilökohtaisesti koskaan unelmoinut siitä, että tekisit oman yrttiteen sekoituksen? Siihen voisi laittaa jotain, mitä makuja se voisi sopia, olisiko esimerkiksi laventeli ja piparminttua, jotain niin kuin, että sillä olisi sellainen oma sekoitus, mitä kaupasta ei saa. Se on nyt täysin mahdollista, nimittäin skl.etsy.comissa on custom T-valinta. Sä voit valita sieltä 1-8 yrttiä sekaisin. Saat valita sieltä listasta, siellä on 29. Viimeksi oli 27, lisäsi sinne pari, mulla on tullut vähän lisää sinne uusia yrttejä. Muun muassa Mäkikuismaa ja sitten oli, mikä se toinen oli? Ei ollut Chaka, Changa, joku tämmöinen. No kuitenkin te näette sieltä listasta. Ja sieltä voitte valita tosiaan oman sekoituksen. Jos ette osaa sieltä sitten valita, ette tiedä miten ne vaikuttaa tai minkä makuisia tai muuta, niin voitte ottaa muhun sitten yhteyttä. Ja mä voin sitten myös tehdä teille jo räätälöidyn sekoituksen sitten, että haluatte jotain tiettyä vaikutusta tai makua tai jotain. Haluatte vaikka yöteeksi, niin mä voin tehdä yöteen tai aamuteeksi. Mä teen aamuteen tai marjaisen makuisen mä voin tehdä tai mausteisen tai tahansa. Haluatte vähän piirteyttä päivää, niin sekin onnistuu ja niin edespäin. Niin kaikenlaista. Ja sitten on hienoja teepalloja tullut myyntiin, koska niitä kyseltiin nyt. Se on tosiaan irtoteetä, niin tämmöinen ihana teepallo, mikä avataan tämmöinen pieni söpö. Tuonne kato setit ja sitten pistetään kansi kiinni. Sitten pistetään niin, kansi kiinni ja toi kiinni tuosta tuonne lipsi. Niin. Näin, niin sitten se kivasti liiluu siellä teenijoukossa. Ja sitten tässä tulee tämmöinen hieno ametistikivi samalla. Näitä on nyt 7 kappaletta. Ja sitten kun nämä menee. Ja se on toinen kivi tulee samassa, niin tuin vaan. Voi sitten irtoteet keitellä. Mä keitä itse yleensä tuon kahvisuoritin pussin läpi, vaan laitan sinne ne purut, mutta ehkä mä rupean keitäkin tämmöistä. Se on kiva sitten, kun se on siellä teekupissa lilluu ja sitten se vähän pystyy kypsyä siellä vähän kauemman aikaa. Eli nyt onnistuu toikin sitten. Joo, ja siellä on niitä koruja myös sitten, mitä on tehnyt, jos ne kiinnostaa. Ja jos kiinnostaa nämä UFO-jutut, niin Suomen Galaktiseen liittoon voi liittyä jäseneksi, vuosijäseneksi tosiaan, ja se on aika halpa se, jos miettii, että se on vuoden voimassa se jäsenyys. Siihen tulee ne kaikki jäsenet, eli 4 aikaisemmin ilmestyvää, ja sitten vuoden lopulla ilmestyy se 5. Eli kaikki nämä saa itselleen, ne on e-lehtimuodossa, ne on sitten helppo lukea sitten vaikka puhelimelta tai koneelta, ja pitää tallessa itsellään, jos haluaa, ja säästää luontoa samalla siinä. Ehkä joskus tulee paperiversio, ei ole
suunnitelmissa, mutta ehkä joskus tulee. Sitten siihen kuuluu eksklusiivista video ja sisältöä jäsenille ja niin edespäin. Jäsenys on tosiaan vuoden voimassa ja perusjäsenys on 22 euroa vuosi, mikä on aika halva vuodelta. Ja kunnianjäsenys on 44 euroa vuosi, siinä on vähän enemmän etuja siinä kunnianjäsenyydessä, suosittelen sitä. Mutta molempiin parempi, molempiin tulee jäsenlehdet ja kunnianjäsenyydessä on sitten enemmän videokontenttia, mitä saa. Eksklusiivisia kanavointiäänitteitä ja kanavointivideoita muun muassa. Ja tällaista. Joo. Ei muuta kuin nähdään tulevilla videoilla ja tilatkaa nyt kanava, jos ette ole vielä tilannut ja tykätkää videosta videoissa jakamiseen. Jos katsotte taas loppuun asti, niin kommentoikaa, että katsotte loppuun asti. Mä tässä vähän siikailen, että kuinka moni katsoo loppuun asti. Ei mitään, nähdään tulevilla videolla. Minä olen Vespa. Se on morjens.